Tosiaan hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa Mitä jos laskisimme toisin -webinaarin pariin. Tavoitteena on tänään valaista hieman, että miksi alkoholipolitiikkaa on syytä tarkastella terveydenhuollon näkökulmasta. Jos tekniikka meille suo, niin osallistujen pitäisi olla mahdollista esittää kysymyksiä kuvatoiminnon avulla ja pyrimme ottamaan loppuun muutaman kysymyksen sieltä, mikäli aikaa jää. Joka tapauksessa webinaarissa on hieno kattaus puhujia, joista pyytäisin tilaisuuden avaajaksi ehkäisypäihdetyön ehditään ry -toiminnanjohtaja Juha Mikkosen. Viimeiset 20 vuotta Juha on toiminut terveys- ja päihdepoliittisten kysymysten parissa monipuolisissa järjestö- ja tutkimustehtävissä. Taustaltaan Juha on terveyspolitiikan ja hallinnon tohtori ja sosiaalipsykologi. Juhan erityisala ovat terveyden edistäminen, terveyserot, päihdepolitiikka, kansainvälinen terveyspolitiikka ja kansalaisjärjestö. Ole hyvä, Juha. Kiitos Heikki ja kiitos kaikille seminaarin osallistujille, että olette tässä tilaisuudessa. Tosiaan nimeni on Juha Mikkonen ja toimin ehkäisevä päihdetyön ehditään ry:n toiminnanjohtajana ja haluan toivottaa kaikki tervetulleeksi tähän merkittävään ja ajankohtaiseen seminaariin, jossa käsitellään alkoholin aiheuttamia kustannuksia julkiselle terveydenhuollolle. Kuulemme tänään tuoreesta selvityksestä, joka paljastaa aika karulla tavalla, kuinka suuri rasite alkoholin käyttö on suomalaiselle terveydenhuoltojärjestelmälle. Viime aikoina olemme kuulleet paljon keskustelua sote-palveluiden kriisiytymisestä ja hyvinvointialueiden ylittyvistä budjeteista. Selvitys, jonka on tilannut ehkäisypäihdetyön ehditään ry ja toteuttanut FCG Finnish Consulting Group, osoittaa, että alkoholin kielteiset kustannusvaikutukset on suuremmat kuin on aiemmin arvioitu. Laskentatavasta riippuen alkoholi voi jättää julkiselle terveydenhuollolle jopa yli 1 miljardin vuosittaiset kustannukset. Tämä summa on melkoisen huomattava. Erityisesti esimerkiksi jos vertaa perusterveydenhuollon vuodeosastohoidon kuluihin, jotka ovat vajaa 800 miljoonaa euroa vuodessa. Aihe on siis sekä tärkeää että ehkä maamme kannalta ajankohtaisempi kuin koskaan aiemmin. Ensinnäkin elämme aikaa, jolla alkoholin saatavuutta on lisätty ja sitä halutaan lisätä vielä enemmänkin. Esimerkiksi sallimalla alkoholin kotiin kuljetus ja tuomalla väkevämpiä juomia meidän arkisiin ympäristöihin, kuten ruokakauppoihin. Alkoholin käytössä kuitenkaan ei ole kyse vain yksilövalinnoista, vaan ilmiö on sinänsä monella tavalla yhteiskunnallinen ja se vaikuttaa laajasti ja syvällisesti julkiseen talouteemme, työllisyyteen, terveyteen, perheiden, lasten hyvinvointiin ja väestön yleiseen toimintakykyyn. Alkoholipolitiikan kannalta olennaista on haittojen kokonaistason ohella myös haittojen jakautuminen eri väestöryhmien kesken. Ja edellisten alkoholipoliittisten muutosten jälkeen on huomattu, että haitat ovat jossain määrin polarisoituneet. On kiistatonta, että alkoholi on taustatekijä yli 200 eri sairaudessa ja alkoholi lisää merkittävästi kroonisia sairauksia sekä tapaturmia kuormittaa meidän terveydenhuoltoa, muun muassa päivystyksiä. Toiseksi tämä selvitys tulee ajankohtana, jolloin hyvinvointialueet tosiaan kamppailevat ylittyvien budjettien kanssa ja jos emme puutu alkoholin aiheuttamiin kustannuksiin juuri nyt, niin ne voi nousta entisestään ja sysätä terveydenhuoltojärjestelmämme vielä syvempien haasteiden eteen. Ja kolmanneksi meidän on tarkasteltava alkoholin käytön vaikutuksia koko yhteiskuntaan, ei tietysti vain terveydenhuoltoon. Ja tässä tänään käsiteltävässä selvityksessä fokus on terveydenhuollossa, mutta tulee tietysti muistaa, että sosiaalihuollolle, poliisille, pelastustoimille ja oikeusjärjestelmässä syntyy myös kuluja alkoholista. Kustannukset, joita alkoholi aiheuttaa yhteiskunnan laajemmassa mittakaavassa, ei ole meillä kokonaan tiedossa ja niitä tulisi selvittää vielä tarkemmin. Valitettavasti yhteiskunnallisella tasolla tätä haastetta on nyt näytetty taklaavan sillä, että halutaan supistaa päihdeehkäisystä, jota järjestöt tekee hyvinvointialueiden ja kuntien kanssa kumppaneina. Ja toisaalta sitten päihdehoito on supistamistoimenpiteiden kohteena. Ilmeisesti ostopalvelu tai nämä niin kuin tavallaan maksusitoumukset päihdehoitoon ovat tässä merkittävästi tänä vuonna esimerkiksi toukokuun jälkeen niin vähentyneet. Ja tähän tietysti on niin kuin viimeisiä asiakärsijöitä tästä on päihdeongelmista ongelmien kanssa elävät ihmiset. Ja nyt ollaan sitten lisätty alkoholin saatavuutta arkisissa ympäristöissä
kuten ruokakaupoissa. Ja tällä hetkellä lausuntokierroksella on lakiesitys alkoholin kotiinkuljetuksen sallimisesta. Ja toivomme tietysti, että kuun loppuun mennessä mahdollisimman moni sote-alan toimija tästä lausuisi. Mitä maailman terveysjärjestö sanoo yhteiskuntatasolla vaikuttavista alkoholipoliittisista toimista, niin liittyy saatavuuden hillitsemiseen, rajoittamiseen, hinta- ja veropolitiikkaan ja mainonnan ja markkinoinnin rajoittamiseen. Näihin voidaan niin kuin yhteiskuntapolitiikalla vaikuttaa. Ja lopuksi vielä haluan tosiaan korostaa, että teemana tietysti alkoholi on mitä suurimmissa määrin poliittinen kysymys. Kyse on siitä, näin ehkäisevän päihdetyön näkökulmasta, että laitetaanko etusijalle väestön terveys, turvallisuus ja hyvinvointi, vaiko alkoholia myyvien ja tuottavien elinkeinosektoreiden etu. Haluamme kiittää ja haluan kiittää omasta puolestani kaikkia kuulijoita, että olette tässä merkittävässä seminaarissa ja toivon, että tietopohjan laajentamisen kautta saamme ajatuksia ja keinoja alkoholihaittojen ehkäisemiseen ja vähentämiseen ja korostaisin omasta puolestani etenkin ennaltaehkäisyn tärkeyttä tässä kustannushaasteessa. Ja kiitos, toivotan omasta puolestani kaikille hyvää seminaaria ja inspiroivia puheenvuoroja. Kiitos. Kiitos Juha mainioista avaussanoista. Seuraavaksi pyytäisin tähän virtuaaliselle lavalle Emma Kajanderin. Emma on toiminut reilu 3 vuotta asiantuntijalääkärinä FCG Finnish Consulting Groupilla ja nyt keväästä alkaen hän toimii myös FCG:n sote- ja hyvinvointiliiketoimintajohtajana. Aikaisemmin Emma on työskennellyt muun muassa THL:llä, työterveyshuollossa ja johto- ja esihenkilötehtävissä soten parissa. Terveydenhuollon erikoislääkärinä Emman erityisaluetta on väestön terveyteen liittyvät arviot, hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen sekä terveydenhuollon organisointi. Hän on tehnyt paljon menetettyjen elinvuosien laskelmien PYL-menetelmällä ja nyt hän on EYT ry:n toimeksiannosta selvittänyt alkoholin kustannuksia terveydenhuollossa ja yhteiskunnassa. Kiitos Heikki ja kiitos tästä mahdollisuudesta puhua tärkeästä aiheesta. Mennään tähän aiheeseen, kun me mietitään alkoholin kustannuksia terveydenhuollossa, niin nämä on tietysti osa niitä kustannuksia, mitä yhteiskunnalle alkoholista aiheutuu. Siitä on tehty selvityksiä Suomessa. Tässä on nostettu muutama ja itse asiassa semmoinen niin kuin viimeisin isompi selvitys on nimenomaan tämä vuoden 2013 THL:n selvitys, jossa se kokonaiskustannukset yhteiskunnalle on arvioitu olevan 1,3 miljardia. Ja kun me katsotaan sitä tarkemmin, mistä se koostuu, niin tässä on niitä eri osatekijöitä. Tänään me keskitytään tuohon terveydenhuoltoon, joka on tässä ylin rivi ja joka tässä THL:n raportissa on arvioitu olevan noin 100 miljoonaa euroa vuodessa. Me ollaan oltu jo pitkään sitä mieltä, että tämä tuntuu kovin matalalta luvulta ja sen takia ollaan tavallaan lähdetty tätä vähän eri tavalla tarkastelemaan. Mä en väitä, että me oltaisiin tehty nyt tarkkaa laskelmaa, vaan nimenomaan me ollaan tehty muutamia nostoja, jotka viittaa siihen, että tämä luku on huomattavasti isompi ja että tätä nimenomaan pitäisi tutkia tarkemmin. Ennen kuin mennään eteenpäin, niin muutama tämmöinen käsite, joka tässä tulee monta kertaa esille myöhemmin. Tuossa jo Heikki sanoi, että mä teen tämmöisiä PYL-laskelmia. Potential Years of Life Lost on tapa tarkastella kuolleisuutta niin, että lasketaan siis kuinka monta elinvuotta ollaan menetetty suhteessa kypsään 75-vuotiaaseen elämään. Tämä on kansainvälisesti paljon käytetty mittari, jota nimenomaan pidetään semmoisena niin kuin yleisenä terveyden ja hyvinvoinnin mittarina ja joka antaa niin kuin mahdollisuuden verrata erityyppisiä sairauksia tai kuolinsyitä, jossa voi olla niin kuin hyvin erilainen profiili siinä, että minkä ikäisenä yleensä menehdytään. DALY on sitten vielä tästä semmoinen vielä yksi askel eteenpäin menevä mittari, jossa tarkastellaan
tautitaakkaa niin, että huomioidaan sekä menetetyt elinvuodet että sitten sairauden takia vajaakuntoisena eletyt elinvuodet. Niin nämä molemmat käsitteet tulee meillä tässä esille. Mennään ensin niin, että ymmärrätte tämän meidän logiikan niin siihen, että minkälainen tekijä alkoholi nyt ylipäätään on, kun me puhutaan ihmisten terveydestä ja hyvinvoinnista ja sitten kuoleman aiheuttajana. Alkoholi on taustalla hyvin monessa, jopa 200 erilaisessa sairaudessa ja ne on niin kuin syytä jakaa tällä tavalla kuin tässä kuvassa. Eli meillä on ensin niitä suoria alkoholikuolemia. Tässä on nyt haluan sanoa, että tässä diassa nämä luvut viittaa nimenomaan kuolemiin, ei sairauksiin, vaan kuolemiin. Ja alkoholikuolemissa niin meillä on suorat alkoholikuolemat, ja ne on niitä just, mitä me perinteisesti ajatellaankin, että mitä alkoholi aiheuttaa. Ne sairaudet, jotka hyvin vahvasti on yhteydessä alkoholiin, kuten esimerkiksi alkoholimaksasairaus, tietynlaiset haimatulehdukset ja sitten ihan nämä alkoholimyrkytykset. Nämä on ne suorat alkoholikuolemat, mutta ne on vaan niin sanotusti jäävuoren huippu. Ja meillä on todella paljon alkoholiin liittyviä terveysongelmia siellä pinnan alla. Epäsuorat kuolemat niin voidaan jakaa 2 eri ryhmään. Toiset on nämä tapaturmaiset kuolemat, ja niissä alkoholilla on todella iso osuus. WHO on tätä asiaa tarkastellut, ja nämä luvut on sieltä, ja sitten jonkin verran myös meidän henkirikos- ja liikenneonnettomuustilastoista. Eli kun ihminen kuolee tapaturmaisesti, niin siellä on tosi usein taustalla alkoholi. Oli se sitten ihan tämmöinen murha tai tappo, oli se liikenneonnettomuus tai oli se joku muu tapaturma, hukkuminen, tukehtuminen, tippuminen, niin taustalla on hyvin usein alkoholi. Sitten näissä epäsuorissa kuolemissa on vielä toinen aspekti, ja se koskee tämmöisiä ei niinkään alkoholiperäisiksi miellettyjä sairauksia. Näissä alkoholi on riskitekijänä erittäin monessa. Eli osatekijänä aiheuttaa tiettyjä sairauksia. Otetaan tästä nyt esimerkkinä syövät. Tämä prosentti vaihtelee. Ruoansulatuskanavan syövissä prosentti on vielä korkeampi ja joissakin on matalampi, mutta WHO on arvioinut, että noin 5% kaikista syövistä maailmassa on alkoholin aiheuttamia. Eli me nähdään tässä niin kuin paljon erilaisia tapoja, miten alkoholi vaikuttaa meidän terveyteen ja vaikuttaa kuolemiin. Ennen kuin mennään sitten katsomaan tarkemmin näitä menetettyjä elinvuosia, niin voidaan siis vetää yhteen tällä tavalla tästä WHO:n laskelmista ja sitten meidän PYL-laskelmista, että ylipäätään Suomessa alkoholi aiheuttaa 5% kaikista kuolemista. Se voi ensin ajatella, että 5% onko se korkea luku vai ei. Mä oon ottanut tuohon vertailuksi kuljetustapaturmat eli liikenneonnettomuudet. Ne on mun mielestä aika hyvä vertailu, koska ne on tietyllä tavalla vähän semmoinen samantyyppinen, missä meillä on lainsäädäntöä, jonka on tarkoitus suojella meidän kansalaisia. Siksi meillä on pakko käyttää turvavöitä ja meillä on nopeusrajoitukset moottoriteillä nimenomaan siksi, että me halutaan vähentää näitä kuolemia. Niin vertailuna kuljetustapaturmat aiheuttaa hyvin pienen osan kaikista kuolemista verrattuna alkoholiin. Sitten jos me katsotaan näitä menetettyjä toimintakykyisiä elinvuosia, niin 7,3% johtuu alkoholista
jos me katsotaan ylipäätään ennenaikaisesti menetettyjä elinvuosia, niin vähän alle 9% johtuu alkoholista. Ja sitten jos me niistä katsotaan vielä, siellä voidaan tehdä semmoinen jako, että pystytään katsoa niitä, että mitkä on semmoisia vältettävissä olevia syitä, niin niistä jopa 22% johtuu alkoholista. Eli jos alle 75-vuotias suomalainen menehtyy, ja se on ollut semmoinen syy, joka oltaisiin voitu välttää, niin 22% niistä johtuu alkoholista. Ja tuossa taas vertailuna kuljetustapaturmat 4%. Kun me katsotaan näitä menetettyjä elinvuosia, katsotaan vielä tämä ennen kuin mennään terveydenhuollon kuluihin, niin alkoholi on suurin yksittäinen menetettyjen elinvuosien aiheuttaja Suomessa. On joitakin alueita, jossa joku muu syy on ykkösenä, mutta kun me katsotaan koko Suomen tilastoa keskimäärin, niin alkoholi on siellä ykkönen ja todella monella alueella myös ykkönen. Eli meillä erittäin suuri tappaja, erittäin suuri menetettyjen elinvuosien aiheuttaja. Nämä on nyt ne suorat alkoholikuolemat, kun me katsottiin sieltä se tavallaan se jäävuoren huippu. Nyt me ollaan sitten ekaa kertaa yhdistetty tähän myös, me ollaan laskettu se niiden pinnan alla olevien menetysten määrä. Ja tässä me nähdään tilastoa siitä, eli kun me lasketaan mukaan myös epäsuorat alkoholikuolemat, niin me menetetään Suomessa valtavasti elinvuosia joka vuosi. Se on jakautunut tällä tavalla alueellisesti. Suurin osa tästä niin kuin jaosta johtuu ihan siitä, että missä ihmiset ylipäätään asuu, mutta toki sitten on joitakin alueita, sanotaan tästä vaikka nyt Länsi-Uusimaa, joka pärjää tässä tilastossa vähän niin kuin paremmin kuin mitä ajattelisi asukasluvun mukaan, eli siellä menehdytään vähän vähemmän alkoholiin. Ylipäätään yhteensä menetetään 37 000 elinvuotta alkoholista johtuviin syihin joka vuosi Suomessa. Jos me suhteutetaan se väestömäärään, niin menetykset on suurimmat Kymenlaaksossa. Okei, eli toi niin kuin ikään kuin pohjustuksena. Alkoholi siis aiheuttaa paljon kuolemia, heikentää meidän elämänlaatua, aiheuttaa paljon näitä menetettyjä elinvuosia. Niin nyt me ollaan sitten mietitty sitä, että voisiko ajatella, että alkoholi kuormittaisi terveydenhuoltoa suunnilleen samassa määrin kuin mitä se aiheuttaa näitä kuolemia tai DALY-menetyksiä tai menetettyjä elinvuosia ylipäätään. Mä näytin aikaisemmin ne prosentit ja voisi ajatella, että se suhde on suunnilleen sama, kun mietitään sitten, että kuinka paljon ylipäätään alkoholi kuormittaa terveydenhuoltoa, niin että se on suunnilleen sama suhde kuin millä alkoholi kuormittaa meidän yleistä terveyttä ja hyvinvointia. Ja silloin, jos me katsotaan sitten koko Suomea ja me katsotaan meidän erikoissairaanhoidon ja perusterveydenhuollon kuluja, niin meillä on tämän tyyppiset laskelmat. Kokonaiskulut tuossa vähän alle 13 miljardia on tässä. Tämä on nyt 2021 luvut. Ja jos sitten ajatellaan samassa suhteessa, että kun meillä oli niitä menetyksiä, alkoholi aiheuttaa esimerkiksi niitä menetettyjä elinvuosia, se 8,8% sillä tavalla vaikuttaa meidän terveyteen, niin jos se rasittaa meidän terveydenhuoltoa samassa suhteessa, niin jo noi terveydenhuollon kustannukset on yli miljardin. Ja nyt tässä niin kuin
pyydän muistamaan tämän THL-raportin, joka oli tuossa alussa, että minkä mukaan tavallaan Suomessa nykyisin usein asioita katsotaan, niin tuossa on 10-kertainen ero. Tämähän ei ole, me ei missään tapauksessa haluta väittää, että tämä olisi, niin kuin, tämä olisi varsinainen laskelma niistä terveydenhuollon kuluista, vaan tämä on nosto siitä, että ne ovat aivan varmasti huomattavasti korkeammat kuin 100 miljoonaa vuodessa ja voivat olla jopa 10 kertaa suuremmat ja meidän on syytä tutkia näitä tarkemmin. Se syy, miksi tässä on näin iso ero, niin johtuu nimenomaan siitä, että siellä on niin paljon siellä jäävuoren huipun alla, siellä pinnan alla. Siellä on itse asiassa terveydenhuollossa, kun me katsotaan kirjauksia, niin siellä on vielä paljon enemmän, koska me ei kovin herkästi kirjata sen käynnin syyksi ja sen niin kuin tehdyn työn syyksi sitä alkoholia. Siellä on se murtunut käsi, tai siellä on se haava, tai siellä on joku sairausdiagnoosi, ja me ei merkitä sitä millään tavalla alkoholista johtuvaksi. Ja sitten meillä on just nämä isot sairausryhmät, kuten nyt esimerkiksi nämä syövät, missä me ei toki voida tietää myöskään, että kenen syöpä on nyt sitten se, jonka alkoholi on aiheuttanut. Et meidän pitää vaan laskennallisesti todeta, että kun noin 5% syövistä on alkoholin aiheuttamia, niin myös niistä sitten syövän hoidon kustannuksista noin 5% on alkoholin aiheuttamaa. Tässä on kyse tavasta laskea, ja monessa asiassa voi olla hyvä laskea tavallaan, että ottaa mukaan vain sen ikään kuin varman päälle, mikä varmasti kuuluu siihen ryhmään. Jos nyt vaikka halutaan niin kuin katsoa, että mitkä käynnit liittyy alkoholiin, niin laskea mukaan vain ne, jotka on varmasti niitä. Mutta jos me tehdään näin, niin kuin me nyt ollaan Suomessa tehty, niin me saadaan täysin väärä kuva siitä nykyhetkestä. Ja kun me sitten ruvetaan tekemään poliittisia päätöksiä tämän perusteella, niin asiat menee täysin väärin. Eli tässä meidän pitää pystyä tekemään tietynlaisia arvioita ja luottaa niihin. Tässä on sitten vielä jako siihen, että miltä tämä näyttää alueellisesti. Tässä me ollaan käytetty taustalla terveydenhuollon tämän vuoden rahoitusta eri alueille. Ja tässä tietysti siis sama logiikka, että katsotaan tämän prosentuaalisen osuuden mukaan. Eniten tässä vaikuttaa asukaslukualueella, eli tietysti isoilla alueilla on suurempi rahoitus, ja siksi sitten tulee myös isommat nämä osuudet, mutta sitten mä oon huomioinut tässä, käyttänyt tämmöistä alkoholimenetysten suhdelukua. Tämä on siis suhdeluku, joka kertoo siitä, että kuinka paljon niitä alkoholimenetyksiä on alueella verrattuna maan keskiarvoon. Eli tässä nyt sitten se Kymenlaakso, jossa oli suhteutettuna suurimmat menetykset, niin on saanut korkeimman kertoimen ja sitä mukaan sitten muut matalampia niin, että nämä alkoholin haitat sitten suuntautuu nimenomaan niille alueille, jossa niitä kuolemia ja haittoja on eniten. Niin me nähdään, että täällä on tosi isoja summia ja nämä on monet sen tyyppisiä summia, että kun me keskustellaan säästötarpeista hyvinvointialueilla, niin nämä niin kuin kuulostaa aika tutuilta monilta osin ja sen tyyppisiä, että jos ajatellaan, että
että kokonaiskustannukset koko maassa miljardi, niin semmoinen luku, josta paljon on keskusteltu viime aikoina, että kuinka paljon pitäisi pystyä säästämään terveydenhuollossa ja myös sitten sama näillä alueilla, että kun mietitään, että mitkä on ne tavoitteet eri näillä säästötoimenpiteillä, niin ne liikkuu hyvinkin paljon samanlaisissa lukemissa tai pienemmissä lukemissa. Ei me tätä toki saada kokonaan pois, näitä niin kuin alkoholin aiheuttamia kustannuksia, mutta se ajatus, mikä mulla ja meillä vahvasti on, että nyt kun meillä on niin kovat säästöpaineet tällä hetkellä terveydenhuollossa, niin ei ole todellakaan oikea hetki eikä mitään varsinaista syytä tehdä samalla semmoisia poliittisia päätöksiä, jotka selvästi lisää vielä tätä painetta terveydenhuoltoon sekä rahallisesti että sitten resurssien riittävyyden kannalta, niin nyt on erityisen huono hetki alkaa lisäämään näitä kustannuksia. Vilkaisen kelloa. Mä näytän sitten vielä ihan nopeasti vaan, mennään vähän toiseen asiaan, mutta jos me mietitään sitten alkoholin taloudellisia tätä niin kuin kustannuspuolta, niin me voidaan myös miettiä tämmöistä menetettyä inhimillistä pääomaa, vähän niin kuin menetettyä taloudellista potentiaalia, minkä alkoholi aiheuttaa. Eli kun ihminen menehtyy ennenaikaisesti, niin me menetetään sitä hyvää, sitä potentiaalia, sitä rahaa, mitä me niin kuin tässä yhteiskunnassa tuotetaan. Tämä lasketaan BKT:n mukaan, ja tässä on laskettu näitä arvioita, miltä tämä inhimillisen pääoman menetys vuositasolla näyttää. Ja tässä on siis, päästään myös erittäin isoihin lukuihin, 1,6 miljardiin euroon. Tämä on toki rahaa, jota ei siis ikinä tulekaan, vaan tämä on vain potentiaali, joka me menetetään. Mutta jos me otettaisiin tämäkin vielä mukaan näihin laskelmiin, niin me saataisiin vielä todenmukaisempi kuva siitä, kuinka isosta asiasta tässä on kyse. Eli jos vielä vedän yhteen, selvästi vaikuttaa siltä, että terveydenhuoltoon kohdistuvat alkoholista johtuvat kustannukset on selvästi aikaisempia arvioita suuremmat. Mä lisään vielä tähän, että me ollaan myös tarkasteltu sitä siltä kannalta, että miten muiden maiden laskelmat vertautuu Suomeen. Ja sieltä tulee samantyyppistä viestiä, että näyttää siltä, että vaikka esimerkiksi Ruotsissa alkoholikuolemat on pienemmät, eli alkoholiongelma tuntuisi olevan pienempi, niin heidän laskelmat niistä kustannuksista on selkeästi korkeammat. Eli meidän tämä ikään kuin tämmöinen arvio, tämä ei ole laskelma, arvio on, että jo terveydenhuollon kustannukset voi olla jopa miljardi euroa. Luultavaa on, että tämä sama koskee myös monia muita asioita siellä, kun mietitään sitten yhteiskunnan kustannuksia, sosiaalipalveluita, esimerkiksi lastensuojelua, järjestystä, turvallisuutta, nimenomaan niin kuin poliisia, palokuntaa, tullia, rikosseuraamuslaitosta, niin luultavasti tämä sama asia potentoituu siellä. Lisäksi olisi syytä arvioida, että pitäisikö näihin laskelmiin jotenkin ottaa mukaan tämä menetetty inhimillinen pääoma, koska se on iso potentiaali, joka me menetetään joka vuosi. Ja on aivan selvää, että kun me tehdään poliittisia päätöksiä, niin meillä pitäisi olla käytettävissä
realistinen kuva siitä, että mitkä nämä kustannukset on. Meillä ei pidä olla semmoinen, jossa joka kohtaa vähätellään varman päälle, vaan jossa me ollaan tehty realistiset arvioinnit siitä, mitkä ne kustannukset on, niin että meidän poliittiset päättäjät voi tehdä oikeita päätöksiä. Ja tämän takia mun mielestä on selvää, että me tarvitaan tästä keskustelua, niin kuin me nyt käydäänkin, ja me tarvitaan päivitetty, kattavampi arvio siitä, mitkä ne alkoholin kustannukset oikeasti on, ja me tarvitaan sitä erityisesti nyt, kun sääntelyä on kevennetty, ja me tarvitaan sitä myös ennen kuin me jatketaan tällä samalla linjalla ja kevennetään sääntelyä lisää. Kiitoksia minun puolesta. Seuraavaksi pyytäisin tähän kameran eteen Jukka Mattilan, joka antaa kommenttipuheenvuoron tähän selvitykseen. Tervetuloa Jukka. Jukka toimii siis Lääkäriliitossa politiikkatoimialan johtajana ja Suomen Lääkäriliitto on siis ammattijärjestö, johon kuuluu valtaosa Suomessa toimivista lääkäreistä. Aiemmin Jukka on uteliaana yleislääkärinä tehnyt erilaisia hommia palvelujärjestelmässä niin kliinikkona kuin johtajana. Jukka on toiminut yksityisellä sektorilla ja julkisella sektorilla muun muassa 3 erilaisen terveyskeskuksen johtavana lääkärinä ja 1 sairaanhoitopiirin johtaja-ylilääkärinä. Lisäksi Jukka on tehnyt lainsäädäntötyötä ja sote-uudistuksen valmistelua lääkintöneuvoksena STM:ssä muutaman vuoden ajan. Ole hyvä Jukka. Joo, kiitos ja kiitos mahdollisuudesta fundeerata tätä tärkeää teemaa yhdessä. Mä ensinnä varmuuden vuoksi muistutan siitä, että Lääkäriliitto ja lääkärikunta melko kattavasti Lääkäriliiton takana tässä asiassa on ottanut kantaa ja linjannut alkoholiin terveysriskinä ja sosiaalisten ongelmien riskinä erinäisiä asioita, joissa tiettyjä perusasioita on katsottu yhteisiksi näkemyksiksi. Lääkäriliitto on vahvasti niin kuin tähän syöpää aiheuttavaan Sigil-myrkkyyn ottanut kantaa, että sen riskejä täytyy pystyä vähentämään ja ihmisiä, joilla tämä terveysriski on konkretisoitunut sairauksina tai haittoina, täytyy pystyä laadukkaasti hoitamaan. Tämä ei ole pelkästään näiden yksilöiden asia, vaan tämä on tietysti mitä suuremmassa määrin myös läheisten ja yhteisöjen asia, puhumattakaan sitten niistä laajemmista, vaikkapa nyt sitten tuotantoon ja kansantalouteen liittyvistä kysymyksistä, mitä tähän liittyy. Mutta Lääkäriliitto kaiken kaikkiaan kannattaa alkoholin käytön vähentämisiin liittyviä toimenpiteitä, ja näissä niin kuin Juha tuossa johdannossa esitti, niin ne on paljolti markkinointiin ja hintoihin ja saatavuuteen liittyvät kysymykset, joilla tätä pystytään säätelemään, ja me ei missään tapauksessa kannateta saatavuuden keventämistä tai helpottamista eikä näin muodoin vaikkapa vahvempien alkoholijuomien päivittäiskauppaan tuomista. Päinvastoin meidän näkemyksen mukaan voitaisiin palata niissä prosenttiasioissa jopa taaksepäin. Mutta sitten jos mennään miettimään tätä teemaa nyt, että pitäisikö tämä laskea jotenkin toisella tavalla tai uudella tavalla, niin joo, tämä on äärimmäisen tärkeää ja hyvä käydä läpi siltä kannalta, että miten me oikeasti konkretisoidaan näitä kustannuseriä, joita meillä joka tapauksessa näistä aiheutuu. Mitä suoremmin vaikkapa terveydenhuollon kustannuksiin vaikutuksia näistä riskeistä aiheutuu, niin me pystytään tekemään kalkulaatioita siitä, että minkälaisilla toimenpiteillä erilaiset intressiryhmät tai tahot menettäisivät vähiten, kun väestö hyötyisi eniten. Ja nyt
kun me mietitään näitä vertailuhintoja, niin vaikkapa nyt tämän sanotaan nyt noin miljardin suorien ja epäsuorien terveydenhuollon kustannusten niin kuin suhteuttaminen meidän niin kuin sosiaali- ja terveydenhuollon julkisiin menoihin hyvinvointialueilla tällä hetkellä, jotka nyt oli sen 23,4 miljardia tällä hetkellä vuositasolla, niin kyse ei ole mitättömistä asioista. Meidän päätöksentekijät on ollut valmiita romuttamaan meidän perusterveydenhuollon hoitoon pääsyn 100 miljoonan euron säästöjen vuoksi, joka tavallaan niin kuin on jo melkoinen isku meidän niin kuin peruspalveluiden toimivuudelle. Ja jos me pystyttäisiin tavalla tai toisella näistä meidän tunnistettujen terveysriskien aiheuttamista kustannuksista palvelujärjestelmälle, vaikkapa nyt sitten sen 10% säästämään, niin toi olisi suhteutettuna siihen. 10% voi olla haastava asia ja toki, niin kuin me muistutetaan, niin näiden säästöjen tekeminen vaatii oikeasti myöskin sit kulujen vähentämistä, eikä se ole pelkästään laskennallista. No nyt sitten mietitään, miten tällä hetkellä näytetään toimivan näiden säästöjen kanssa ja kyllähän me saadaan viestiä siitä, että hyvinvointialueet säästää kyllä näistä riskeistä aiheutuneiden hoitojen kustannuksista oleellisella tavalla vähentämällä muun muassa kuntoutus- ja hoitopalveluita päihdehuollosta. Mutta se kysymys siitä, että miten meidän pitäisi niinku uudelleen laskea tämä kokonaisuus niin, että me saataisiin vaikuttavuutta meidän päätöksentekoon, se on se oleellisin kysymys. Ja sitä mä yritän kun Lääkäriliiton politiikkatoimialalla miettiä kaikissa muissakin asioissa, mikä on oleellista päätöksentekoon vaikuttamista. Poliittisia päätöksiä tehdään tietysti niin kuin päätöksentekijöiden, ideologioiden ja tietenkin taustaryhmien edun nimissä. Ja silloin sieltä tulee aina vaihtoehtoiskustannuksia ja aina punnitaan, kuka maksaa loppupeleissä mitäkin, jos jostain säädetään. Joten tavallaan nyt sitten kun me lasketaan sitä, että terveydenhuollon kustannukset voisi olla sen miljardin vuositasolla tästä asiasta, niin paljonko se koskettaa meidän muuta päätöksentekoa. Sehän on vain miljardi ja se on niin iso summa, että ei kukaan oikeastaan osaa konkretisoida sitä sellaisenaan, varsinkaan sille tasolle, että sen saisi vielä jotenkin säästettyä jostain pois. Meidän pitäisi pystyä pääsemään ikään kuin eturyhmien vaikutusten äärelle, jotta me pystyttäisiin niin kustannuksilla vertailemaan sitä, miten paljon kenellekin tulisi hintaa sillä, että me tehtäisiin näihin asioihin muutoksia. Minusta on päivän selvää, ettei kenenkään tulisi miettiä, että kannattaako meidän yrittää vähentää näitä riskejä ja näitä haittoja, mitä alkoholista yhtenä terveysriskinä meidän väestölle aiheutuu. Että jos me niin kuin tämän kaltaisista haitoista aiheutuu 500 kokonaisen ihmiselämän verran vuositasolla menetyksiä menetettyinä elinvuosina. Eikä nyt kenenkään tarvitse miettiä, että kannattaisiko sitä yrittää vähentää vai ei. Joten se tavallaan niin kuin se viesti siitä, että nämä on suuria ja merkittäviä asioita, ei selkeästikään yksinään riitä, vaan meidän pitää pystyä varsinkin nykytilanteessa, jossa puhutaan pelkästään rahasta ja taloudesta. Meidän pitää pystyä konkretisoimaan niitä laskelmia niin, että me tiedetään, keiden eturyhmien tilanteeseen
päätöksillä eniten vaikutetaan ja sitten tekemään se julkisesti pohdittavaksi, kuinka ne päätökset toteutetaan. Mutta tämä sama pohdinta liittyy tietysti kaikkeen muuhunkin terveyspoliittiseen ja ylipäätään poliittiseen vaikuttamiseen ja toimintaan. Mä katsoin joskus aikanaan vanhoissa duuneissa tätä alkoholiin liittyvien terveysriskien asettumista meidän maassa. Se on varmasti kulttuurikysymys ja se on tottumiskysymys, elintapakysymys, mutta on jännittävää, että mitä pidemmälle kartassa mittaat viivottimella etäisyyttä itärajasta, niin sitä vähemmän näitä haittoja väestössä esiintyy. Nyt tietysti voidaan kysyä, että onko valtiovalta tehnyt suuren terveyspoliittisen ratkaisun sulkemalla itäraja toistaiseksi, ja päästäänkö me tässä kysymyksessä jollain tavoin eteenpäin? No ei tietenkään, mutta kaikella on vaikutus kaikkeen ja sen takia nämä laskelmat on äärimmäisen tärkeitä, mutta todella miettii eteenpäin. Tässä näitä hajanaisia pohdintoja ja kiitos mahdollisuudesta osallistua tähän fundeeraukseen. Kiitos Jukka hyvistä ajatuksista. Seuraavaksi pyytäisin tähän linssin äärelle Hanna-Maija Kausen kommentoimaan myös tätä aiemmin kuultua selvitystä. Hanna-Maija toimii siis terveyspalvelujohtajana hyvinvointialan HALI ry:ssä, joka edustaa noin 1500 sote-alan yritystä ja järjestöä. Terveyspalveluihin liittyvien asioiden lisäksi Hanna-Maijan pöydällä on sote-järjestöjen edunvalvontaa. Ennen HALIa Hanna-Maija on toiminut muun muassa johtavana asiantuntijana sote-palvelujärjestelmän liittyvissä asioissa Akavassa ja sosiaali- ja terveysministerin että perhe- ja palveluministerin erityisavustajan tehtävissä. Hanna-Maijan erityisosaaminen liittyy yhteiskunnalliseen päätöksentekoon, rakenteisiin ja toisaalta sosiaali- ja terveyspalvelujärjestelmän toimintaan. Ole hyvä, Hanna-Maija. Kiitos ja kiitos kutsusta. On tosi hienoa, että EHYT on teettänyt entistä tarkempia laskelmia ja arvioita niin suorien kuin epäsuorien alkoholikuolemien määristä ja alkoholihaittojen kustannuksista Suomessa. Ja tämä tarkentaa entisestään sitä alkoholihaittojen laajuutta ja vakavuutta ihan meidän kansakunnan tasolla. Sitten vähän ikävämpi tulokulma tai uutinen, joka ei ehkä ole uutinen tämän webinaarinkaan seuraajille. Nimittäin jostain syystä alkoholipolitiikassa politiikan teko ja linjaukset tuntuu perustuvan ainakin valtakunnan tasolla ehkä kaikista vähiten tietoon. Ja mä vähän tätä aihepiiriä ajattelin tässä pyöritellä. Kaikkialla muualla sosiaali- ja terveyspolitiikassa edes pyritään haittojen vähentämiseen, mutta alkoholipolitiikassa tämä lähestymistapa ei jostain syystä oikein näytä toimivan. Alkoholipolitiikasta asetelma liittyy useimmiten markkinan ja myynnin vapauttamiseen tai kiristämiseen ja ehkä sitten myöskin yksilön vapauksien niin kuin sen ympärillä keskusteluun. Tämänkään ei sinänsä olisi niin haitallista, jos tämän rinnalla edes kulkisi vahvasti haittojen vähentämisen politiikka ja terveyden edistämisen näkökulma, mutta valitettavasti asia ei ole niin. Jos otetaan niin kuin verrokki, kuvaama esimerkki taas sit päihdepuolelta, täysin toisenlainen on tupakkapolitiikka, jossa on jo vuosikymmeniä ollut aivan päinvastainen trendi kuin alkoholipolitiikassa. Siitä, että aivan kaikkialla saa polttaa, on menty ihan toiseen ääripäähän, eli siihen, että pohditaan estää keinoja tupakointi ihmisten omissa asunnoissa. Ja tupakkaa ei tuotteena kaupoissa edes näe, tai jos näkee, niin näkee lähinnä sitten varoitukset. Tavoitteena on pitkään ollut kokonaan savuton Suomi, ja tätä kohti on myös johdonmukaisesti menty. Mutta alkoholisuhteen politiikka on ollut täysin päinvastainen. Viime vuonna julkaistun tutkimuksen mukaan vuosina 1971–2020
Esimerkiksi maksakuolleisuus kasvoi Suomessa 2,5-kertaiseksi, samalla kun kuolleisuus muihin keskeisiin kansansairauksiin väheni. Ja alkoholimaksataudit kattoi 93% työikäisten maksatautikuolemista. Tässä viime päivinäkin ollaan saatu lukea esimerkiksi päihdelääkäri Kaarlo Simojoen haastattelun, jos hän on hyvin huolissaan työikäisten päihteiden käytöstä. Ja vaikka päihteiden kirjo onkin monipuolistunut, niin alkoholi on edelleen ykkönen ja päivätyössä käyvät saattaa juoda aivan hirvittäviä määriä. Jos ajatellaan vaikka kieltolain aikaa, niin silloin alkoholin käyttö ja siitä aiheutuvat sairaudet ja sosiaaliset haitatkin oli nykyistä alemmalla tasolla ja silti ne toimet oli aivan äärimmäisen jyrkkiä. Mutta nyt kun niitä toimia todellakin tarvittaisiin, niin ollaanko me sitten jonkunlaisen tämmöisen ylisukupolvisen kieltolain trauman vankeja, eikä yhtäkkiä minkäänlaisesta saatavuuden rajoittamisesta voisi puhua. Kuitenkin me tiedetään, niin kuin Juha Mikkonenkin tuossa alussa toi esiin, että kustannusvaikuttavia keinoja alkoholihaittojen vähentämiseen olisi ennen kaikkea alkoholin saatavuuden rajoittaminen, hinta- ja veropolitiikka ja markkinoinnin rajoitukset. Mutta silti, jos katsoo vaikka tämän hallituksen ohjelmaa, niin toimethan on täysin toisen suuntaisia. Vaikka nytkin lausunnolla oleva alkoholilain luonnos tunnistaa siellä perusteluissa, että alkoholin käyttö aiheuttaa yhteiskunnalle, yrityksille ja yksilöille miljardien eurojen välittömiä ja välillisiä kustannuksia. Tässähän ei siis varsinaisesti ole kyse tiedon puutteesta, vaan jostain arvovalinnasta. Mutta mikä tässä nyt on sitten se arvo, mitä loppupeleissä edistetään? No, samaan aikaan kun alkoholiin liittyvät haitat on ilmeisiä ja tutkimusnäytön tukemia, niin samat liberaalit poliitikot ja laajemminkin kansalaiset, jotka vois vaatia esimerkiksi yhä tiukempia tupakan vastaisia toimia ihan perustellusti haittoihin vedoten, niin haaveilee tällaisesta jostain myyttisestä eurooppalaisesta alkoholipolitiikasta ja kulttuurista. Ja mä oon tulkinnut sitä niin, että ilmeisesti se käytännössä tarkoittaa lähinnä viinien saamista ruokakauppoihin ja Alkon monopolin romuttamista. Ja tähän suuntaan on määrätietoisesti mentykin tällä vaalikaudella. Äsken saatiin nämä ensimmäiset kevyt viinit kauppoihin päivittäistavarakaupoissa myytävän alkoholin prosenttirajan noston myötä käymisteitse valmistettujen tuotteiden osalta. No, tämä rajaushan ei varmaan tule kestämään EU-oikeudessa, joten kohta sieltä saanee myös vahvoja juomasekoituksia, mikä osaltaan lisää sitten saatavuutta. Enintään 15% viinien saamista ruokakauppoihin hallitusohjelman mukaan selvitetään. Alkoholin kotiinkuljetus aiotaan mahdollistaa ja verkkokauppaa helpottaa. Ja tästä just onkin parhaillaan hallituksen esitys lausunnolle. Olutvero on laskettu. Hallitusohjelman mukaan myös alkoholipolitiikan sääntelyn siirtämistä sosiaali- ja terveysministeriöstä työ- ja elinkeinoministeriöön selvitetään. Ja sen lisäksi sote-järjestöiltä, jotka tekee myös esimerkiksi monimuotoista niin ehkäisevää kuin korjaavaakin päihdetyötä, leikataan rahoituksesta peräti 1/3 tulevina vuosina. No, siis kyllähän myös elinkeinoelämän etu olisi tunnistaa ne haitat, joita alkoholiin liittyy esimerkiksi työikäisen väestön terveys- ja tietysti myös sosiaalisten haittojen kautta. Ja tästä on aivan selkeitä suoria kustannuksia työnantajille. No, kaikesta edellä sanotusta ehkä vähän synkästäkin näkymästä huolimatta mä näen tosi tarpeellisena sen, että alkoholihaitosta tuotetaan yhä enemmän tietoa ja laskelmia ja tätä haittanäkökulmaa pidetään esillä. Ja ylipäätään tietysti kannatan tiedon ja läpinäkyvyyden lisäämistä niin terveyspalveluihin kuin kaikkeen muuhunkin päätöksentekoon liittyen. Ja vaikka meillä nyt sitten olisikin tällainen trendi, niin kuin näyttää olevan, että saatavuutta lisätään, niin eihän se silti ole poissuljettua tehdä muilla tasoilla toisin. Eli eri tasoilla on mahdollista vähentää alkoholihaittoja, niin hyvinvointialueiden palveluita mietittäessä tai työpaikoilla ja työterveydessä
kuin järjestöjenkin toimin. Ja näenkin, että alkoholipolitiikan suhteen Suomessa tulisi monitoimiaisesti päästä tästä vähän niin kuin kieltolain traumasta nykyistä neutraalimpaan, haitat tunnistavaan ja riskiryhmiä, kuten lapset, suojaavaan alkoholipolitiikkaan. Ja myös tämmöiseen meidän kulttuuriin syvälle juurtuneisiin, usein ehkä vähän tunnistamattomiinkin asenteisiin liittyen alkoholin käyttäjiin ja alkoholin käyttöön tulisi päästä kiinni, jotta voitaisiin tehdä aidosti vaikuttavaa ja ehkäisevää päihdepolitiikkaa. Ja osana tietopohjaista päätöksentekoa myös alkoholin saatavuuteen ja alkoholihaittoihin liittyvä politiikka pitäisi saada ratkaisuhakuiseksi ja varhaisen avun ja tuen hyödyt tunnistaaksi. Kuten sanottu, niin onneksi tähän vaikka hyvinvointialueilla on toki laajat mahdollisuudet siitä huolimatta, mitä valtakunnan politiikassa ja lainsäädännössä tapahtuu. Kiitos siis vielä kerran EHYTille siitä, että pidätte esillä alkoholin osalta tätä haittojen ehkäisyn näkökulmaa, joka ainakin vielä toistaiseksi on myös alkoholilain lähtökohta. Ja kiitos, että annatte osaltanne päättäjille niin poliittisella kuin virkatasolla mahdollisuuden tutustua tutkittuun tietoon ja pysähtyä sen äärelle, mitä tällä seurauksia jatkuvalla alkoholipolitiikan vapauttamisella on ja mitä toimia eri tasolla me voitaisiin tehdä alkoholista aiheutuvien kustannusten ja menetettyjen elinvuosien vähentämiseksi. Mä tunnistan, että tämä rooli ei ole aina ihan helppo. Kiitos. Kiitos Hanna-Maija ja edelleen ajatuksia herättävistä sanoista. Pyytäisin vielä Emman tähän kirkkaiden valojen ääreen, jotta voidaan ottaa muutama yleisökysymys, jota tänne oli tekniikka meille suonut. Ensimmäinen kysymys oli tällainen, että laskelmassa ei ole varmaankaan huomioitu sosiaalihuollon kustannuksia, esimerkiksi lähisuhdeväkivallan, sosiaalityön TMS-kustannuksia. Ei. Nyt tänään me ollaan puhuttu nimenomaan terveydenhuollon kustannuksista. Ja niin kuin tuossa sanoin, niin hyvin luultavaa on, että sama ilmiö on nähtävissä myös näissä muissa kustannuserissä, mitä yhteiskunnalle tulee. Ja tämä olisi just yksi asiakas, jota olisi tosi tärkeää selvittää, että samalla tavalla saataisiin läpinäkyvyyttä siihen, kuinka todella paljon meidän sosiaalipalveluita kuormittaa alkoholi. Ja se näkyy varmasti siis ihan sinne niin kuin varhaiskasvatukseen asti ylipäätään tämä niin kuin sekä lapsilla että nuorilla, ja sitten just niin kuin tässäkin on nostettu esille, niin sitten tämä väkivalta- ja rikospuoli sitten ihan niin kuin poliisille ja tuomioistuimille ja heidän työhön myös. Kyllä, ja voisi ehkä tiivistää vielä sen, että uutta laskelmaa, tämmöistä kattavaa laskelmaa kaivattaisiin. Kyllä. No toinen kysymys, että onkohan mahdollista tehdä sen tyylistä kustannusselvitystä, jossa on arvioitu sote-kustannuksien lisäksi yksilöiden läheisten terveyshaittoja. Terveyshaitat koskevat myös alkoa käyttävien läheisiä, etenkin kumppaneita ja lapsia. Joo, me mennään tässä tavallaan tosi tärkeäseen aiheeseen vielä vaikeammin laskettaviin asioihin. Ja tämäkin on semmoinen, mikä mun mielestä ehdottomasti meidän pitäisi saada parempia laskelmia. Korostan vielä sitä, että nyt me ollaan tehty tämmöinen pintaraapasu ja tavallaan todettu, että okei, täällä on selkeästi pinnan alla isoja kustannuseriä, mitä me ei olla huomioitu, ja meidän pitäisi näihin kaikkiin syventyä. Tämä on just tämä, että miten on ne vaikutukset muihin. Toinen on isot vaikutukset työelämään ja töissä olemiseen sillä tavalla, että ei pelkästään sairaspoissaolot, vaan ylipäätään se, että kuinka paljon alkoholi laskee meidän työtehoa, aiheuttaa tämmöistä presenteismiä. Ollaan paikalla töissä, mutta ei saada oikein mitään aikaiseksi. Sen tyyppistä. Siitä on kanssa maailmalla laskelmia, että se on hyvin iso luku. Niin näitä, jos me saataisiin nämä kaikki vaikutukset mukaan isoon kunnon laskelmaan,
niin voin luvata, että loppusumma olisi niin iso, että me oltaisiin kaikki kyllä järkyttyneitä siitä. Kyllä. Hei, kiitos vielä Emma näistä vastauksista näihin kysymyksiin ja vielä sanon muutaman loppusanan, eli ensinnäkin tähän, että jos olet vastuullisen alkoholipolitiikan puolella ja tämä asia on herättänyt tunteita, niin, ja lapset ja perheiden asema kiinnostaa, niin EYT ja yhdessä muiden järjestöjen kanssa on lanseerannut tämmöisen vetoomuksen näkymättömätlapset.fi, jossa voi ottaa kantaa tämmöisen vastuullisen alkoholipolitiikan puolesta. Kannattaa käydä se tsekkaamassa, jos et ole vielä käynyt. Mutta mä haluan tässä kohtaa kiittää kaikkia puhujia, Emmaa, Jukkaa, Hanna-Maijaa, Juhaa, äärimmäisen hyvistä sanoista, erityisesti Emmaa tästä erittäin isosta työstä tämän meidän katsauksen kanssa. Ja kiitos kaikille osallistujille myös, että käytitte aikaa tähän meidän yhteiseen webinaariin. Ollaan täydellisesti aikataulussakin, eli toivotan kaikille oikein hyvää työpäivän jatkoa sinne kotikatsomoihin. Moikka!